Seuraavassa tutustutaan eri lihastyyppeihin, mitä ihmisiltä löytyy. Meillä on kolmea eri tyyppistä lihasta olemassa. Eli lihaksia on kolmenlaisia. Ensimmäinen, mitä tulee ajatelleeksi yleensä, kun ajattelee lihaksia, on luustolihakset. Nämä on meidän tahdonalaiset lihakset, joita me pystytään siis liikuttamaan silloin, kun me itse päätetään. Kaikki sellaiset, joilla me liikutaan ympäriinsä, nostetaan tavaroita ja niin poispäin. Lisäksi meillä on kuitenkin sileitä lihaksia, niitä on sisäelimissä. Esimerkiksi ne, jotka liikuttaa ruokaa eteenpäin suolistossa, on sileitä lihaksia. Ja tämän lisäksi ihan omaa lihastyyppiään on vielä sydänlihas. Katsotaan nyt millaisia nämä kolme lihastyyppiä on. Ensinnäkin luustolihakset, eli nämä tahdonalaiset lihakset. Eli niiden käyttö on tahdonalaista, sen pystyy itse päättämään milloin niitä käyttää. Niiden solut on pitkiä, tässä erottuu siis näitä lihassoluja, ja ne on raidallisia. Tässä näkyy pienenpientä juovaa. Se johtuu siitä, että proteiinit, jotka hoitaa ton lihaksen supistumisen, ne on samantapaisia kaikissa lihaksissa, mutta näissä raidallisissa tai poikkijuovaisissa lihaksissa ne on järjestyneet siisteihin riveihin, mistä tulee tämä raidallisuuden vaikutelma. Ja nämä solut on myös erittäin pitkiä. Ne voi olla kymmeniä senttejä pitkiä, eli varsinaisia jättiläissoluja. Yhdessä luustolihaksen solussa on myös monta tumaa. Nämä tummat pisteet, mitä täällä erottuu, on tumia. Nämä on jättiläiskokoisia soluja, joissa on monta tumaa siksi, että ne kehittyy useasta eri solusta, jotka sitten yhdistyy. Yleensähän yhdessä solussa on vain yksi tuma, mutta koska nämä on sulautuneet monesta solusta, niin niissä on monta tumaa. Entäpä sitten sileä lihas? Se on nimensä mukaisesti sileää. Siinä ei ole havaittavissa noita samanlaisia raitoja. Se ei ole tahdonalaista, eli en pysty päättämään, että ruokaa suolistossa eteenpäin mahdollisimman kovaa, vaan se toimii itsenäisen hermoston ja hormonien säätelemänä. Sitä on monissa eri sisäelimissä, muun muassa hengitysteissä, ruoansulatuskanavassa, sukuelimissä ja monessa muussa paikassa. Rakenteeltaan se on sileää, siinä on vaikea erottaa toisistaan eri soluja, täällä erottuu tumia, mutta yksittäisten solujen rajat ei ole helposti nähtävissä. Tämä toimii hitaammin kuin luustolihakset, mutta siinä missä luustolihakset väsyy, kun niitä on käyttänyt tarpeeksi, niin sileät lihakset on väsymättömiä. Ja vielä kolmas lihastyyppi on sydänlihas. Sydänlihas ei myöskään ole tahdonalaista. Sydämensä sykkimistä voi kiihdyttää esimerkiksi juoksemalla, mutta sitä lihasta ei voi suoraan kontrolloida tahdonalaisesti. Se on myös poikkijuovaista. Tässä kuvassa ei hirveän hyvin näy, mutta siinä on samalla tavalla proteiinit sellaisessa järjestyksessä, että siitä tulee raidallisen näköistä. Nämä solut on haaraisia. Siitä tulee tämä vähän sekainen vaikutelma tässä kuvassa. Näissä soluissa on kuitenkin vain yksi tuma per solu, samoin kuin sileässä lihaksessakin. Ja sydänlihas on onneksi myös väsymätön, sydän pumppaa elämän loppuun asti, pitäen vain pienen tauon jokaisen lyönnin välillä, mutta muuten pitämättä lomaa lainkaan.